No niin, 5B-osa jatkaa siitä, mihin pätkäs. Eli tämä 95/2008 suomenkielinen meni näin, että kaikki muu hänen välityksellään ja häntä varten. Eli siinä myös tämä muu-sana lisätään siihen tekstiin. 2013 englanninkielinen all other things through him and for him. Other-sana lisätään, mutta ei mitään hakasulkuja, niin kuin ei myöskään tuossa suomenkielisessä ollut. Ja sama tässä 2018 suomenkielisessä, kaikki muu hänen välityksellään ja häntä varten. Mä laitan nämä jokaisen kohdan, mitä mä luen tässä, mä laitan myös siihen kuvaukseen. Ja linkit, josta jokainen voi sitten tarkistaa, että mä oon oikein nämä sieltä kopioinut ja lainannut. Kuinka nämä hakasulkeet ja sulkeet ja sanojen järjestys ja muu, kuinka ne esiintyy siinä tekstissä. Sitten kun päästään jakeeseen 17, se alkaa näin, että tämän pohjatekstin mukaan, Nestle 1904 pohjatekstin mukaan, että and he is before all things. Se on niin kuin kirjaimellinen käännös siitä kreikan pohjatekstistä. Uuden maailman käännös 1950. Also he is before all other things. Eli nyt taas lisätään se muu sana siihen, other. Eikä siinä ole myöskään minkäänlaisia sulkuja osoitukseksi sen takia siitä, että se olisi lisätty se sana. No sitten kun tullaan 1961 uuden maailman käännökseen, niin jälleen se on sama muuten. Also he is before all other things, mutta nyt se other, muu sana, on sulkeissa, hakasulkeissa. Joten tuodaan esiin se, että se on lisätty. Sitten tämä 1961-9 käännös, joka on siinä interlineaarissa. Westcottin ja Hortin pohjatekstin alapuolella. Niin sanotaan, että and he is before all things. Eli nyt huomataan, että tämä on täysin identtinen tämän kreikkalaisen pohjatekstin kanssa, kuinka se kääntää tämän kohdan. Tosin tässä on vaan lisätty sulkumerkit tämän things-sanan ympärille, vaikka se esiintyy pohjatekstissä se sana. 1984 käännös. Also he is before all other things. Joten nyt siinä taas tulee tämä other-sana, muu-sana, johonka lisätään tai merkiksi laitetaan nämä hakasulkeet ympärille. Että se on lisätty se sana. No sitten kun tullaan vuoteen 1995-2008 suomenkielinen käännös, niin se poistaa kaikki nämä hakasulkeet merkinnäksi siitä, että mitään olisi lisätty tekstiin. Hän on myös ennen kaikkea muuta, mainitaan siinä. Vuoden 2013 englanninkielinen käännös toimii samoin, ei mitään hakasulkuja. Also he is before all other things. Ja 2008 suomenkielinen, hän on myös ollut olemassa ennen kaikkea muuta. Ei merkata sitä millään tavalla. Sitten kun päästään tämän jakeen 17 loppuosaan, niin se alkaakin muuttua mielenkiintoiseksi. Pohjateksti nimittäin sanoo, and all things in him hold together. Eli kaikki
hänessä, kaikki asiat hänessä tai kaikki hänessä hold together, eli pysyy kasassa tai on niin kuin hänessä, millä tavalla se nyt sitten käännetäänkään. No sitten tämä 1950-luvun uuden maailman käännös kääntää sen näin. And by means of him, all other things were made to exist. Eli nyt tähän niin kuin ensinnäkin lisätään tämä ilmaus other things, other-sana, eikä siinä tässä lauseessa ei ole minkäännäköistä, tekstissä ei ole minkäännäköistä hakasulkua tai sulkumerkkiä, merkiksi siitä, että tähän on lisätty sanoja ja muuteltu näitä sanoja. Ja tämä by means of, sekin on niin kuin ilmaus, joka on yhtäkkiä tullut siihen. Ja sitten tämä loppuosa, were made to exist. Eli tämä on yhtäkkiä tämmöinen ilmaus tulee tähän, joka ei niin kuin millään tavalla korreloi tämän alkutekstin kanssa. Ja sama tämä 1961 uuden maailman käännös kääntää sen ihan samalla tavalla kuin tämä 50-kin, mutta tässä vaan merkinnäksi se laittaa tämän hakasulut tähän other-sanan ympärille. Sitten tullaan tähän 1961 käännökseen. Se kääntää sen and the all things in him it has stood together. Eli nyt se muistuttaa hyvin paljon tätä alkuperäistä kreikkalaista pohjatekstiä. Mutta siinä hiukan muutellaan taas näitä ilmauksia, että kun tässä on tässä pohjatekstissä all things, niin nyt siihen tulee the-sana eteen, laitetaan the all things, ja things on taas suluissa jostain syystä. In him it has stood together, kun pohjateksti oli in him hold together. Okei, no sitten mennään 1984. And by means of him all other, hakasuluissa, other things were made to exist. Eli nyt taas tämä muuttuu samanlaiseksi kuin 1950 ja 61. Ja nyt on taas other things on, other-sana on niin kuin hakasuluissa. Sitten kun tullaan tähän suomenkielisiin 1995-2008, nyt hakasulut häipyy kokonaan. Ja hänen välityksellään kaikki muu saatettiin olemaan. Nyt tämä välityksellään sana on niin kuin muutettu ilmaus. Ja sitten tämä muu sana on lisätty ja saatettiin olemaan. Eli tämä on vaan käännetty tämä were made to exist suomeksi, niin on saatu sitten tämmöinen käännös vastine tähän suomeksi. 2013 englanninkielinen, and by means of him all other things were made to exist. Nyt taaskaan ei mitään hakasulkuja missään. Ilmauksia muuteltu, muu sanassa ei ole sulkuja. Ja sama pätee tähän 2018 suomenkieliseen, ja hänen välityksellään kaikki muu saatettiin olemassaoloon. Ihan pokkana vaan, ilman sulkuja, että mitään olisi lisätty. No, okei. Tästä, mitä tässä nyt on, kun on analysoinut näitä jakeita? Siinä on paljon muitakin asioita, mitä mä en nyt tässä videossa tuonut esiin, mutta nämä niin kuin tärkeimmät muutokset. Niin nämä, mitä mä oon huomannut, 9 eri seikkaa, mitä tässä tapahtuu tässä uuden maailmankäännöksen tekstissä vuosikymmenten varrella, on se, että sanajärjestystä ensinnäkin muutellaan näissä
lauseissa. Sitten itse sanoja muutellaan toisenlaisiksi. Sitten sanoja lisätään kolmanneksi. Lisätään tekstiin. Sitten toisaalta sanoja jätetään pois tekstistä. Sitten näitä lisättyjä sanoja merkitään hakasulkein tai sulkein. Ja joskus nämä sulkeet laitetaan sanan ympärille, vaikkei sitä olisi lisättykään. Sitten nämä sulkeet poistetaan jättämällä tämä lisätty sana tekstiin. Joskus lisätään alaviitteeseen tai alaviite tähän ilmaukseen, jossa on lisätty sana. Ja sitten poistetaan tämä alaviite seuraavissa käännöksissä, jossa on tämä lisätty sana. Eli tässä tapahtuu hirveästi kaikenlaista. Kaikenlaista hommaa tässä niin kuin tekstissä, kun sitä rupeaa oikein tarkemmin analysoimaan. Ja tästä mä laitan nyt sitten jälleen kuvaukseen linkit ja sitten nämä jakeet, mitä mä tässä käsittelin.